No niin, eli palataan sen verran eiliseen nyt sitten tosiaan. Eli kun mulle kärppävanit niin hirveesti auko päätänsä siitä, että salli se maali, yksin olla maali olisi pitänyt hylätä, selkeä korkea maila. Niin tässä nyt sitten mulla meni tämä asia oikein helvekosti tunteisiin, niin mä ajattelin nyt demonstroida tässä teille, että miksi se on ihan selvä maali, eikä siinä ole mitään epäselvää. Tuossa Näettekö tuo kohta kaksi? Määräävänä tekijänä on kiakon kosketuskohta mailaan mailan suhteessa ylärimaan. Jos maila, mailan kiakon osuman kohta mailaan on yläriman tasalla tai sen alapuolella, maali hyväksytään. Näin. Ja nyt katsotaan, missä se on se. Missä se on se kiakko. Voitte katsoa hidastuksena tämän. Laittakaa vaikka 0,25 nopeus, niin näette paremmin. Kohta, kohta tulee. Eli kun kiakko osuu, nyt katsokaas tuosta se lähtee. Sallisen mailla tulee sieltä. Koska osui? Tämä on erittäin vaikea liikkuvasta kuvasta hahmottaa, mutta kun kuvan pysäyttää, niin kiakko on suurin piirtein sallisen mahan navan korkeudella. Tuosta se näkyy ehkä parhaiten. No ei, ei näy tosta parhaiten, mutta. Noin, navan korkeudella mennään. Tuos tuohon pysäytin kuvan, tuohon pysähty mulla. Voitte itse sillä hidastetulla nopeudella katsoa ja pysäytellä. Tuossa kohtaa sallisella osuu kiakko mailan lapaan. Epäselvästi näkyy, kun maila tulee ylhäältä, mutta mun mielestä tossa viivottimella kun vedetään viiva, niin se on aika lähellä sallisen napaa. Ja kun maalin ylärima on aika lähellä hartioiden korkeutta, niin eiköhän siinä ole 30-40 senttiä. Rai, sanoisin, että 3,40 40 senttiä se on silloin riman, ton maali yläriman alapuolella. Jos teistä joku oikeasti saa tuosta kärppäläisistä, että kiekko on nyt maali maalin yläriman yläpuolella, niin kyllä mun täytyy sanoa, että menkää oikeasti itse sinne optikolle ja miettikää vähän ennen kuin tuutte oikeasti sanomaan näitä asioita, mikä on täysin virheellisiä. Tässä on teille vedenpitävä todiste. Selvä maali, ei mitään, ei, ei minkään näköistä epäselvyyttä asiasta. Että näin. Mä tosiaan laitan videon kuvauksiin vielä tuosta korkeamailan mailan säännöistä nuo nuo pätkät, mitä luettelin, ja sitten laitan linkin sinne, niin voitte tämän jälkeen luulisi loppuvan argumentit tästä aiheesta. Kattokaa tosiaan vielä sillä 0,25 nopeudella vaikka, niin näette. Se on aika lailla liki tuossa navan korkeudella. Vedetään tosta vaikka vielä... Tää 15 sekuntia takaisin, niin tulee sama tilanne vielä uudestaan aikana, tietysti jos mietitään tuota roolia maajoukkueessa, kun on ollut voittamassa maailmanmestaruutta ja MMHPA, niin siellä hänen roolinsa myöskin tiedetään hyvin. Siinä. Harmi, että toi kuva nyt menee tolla tavalla, niin siitä, siitä ei nyt ihan tarkkaan näe sitä mailan korkeutta. Näkyisikö tuosta? Ei sitä tuostakaan, se tarvitsisi pystyä pysäyttämään. Mutta mä näytin sen teille jo, mihin se pysähtyi. Että tämä oli tällä selvä. Toinen asia, mistä halusin kertoa tässä näin. IFK on voittanut molemmat kotiottelut. Ei annettu kärpille ryöstöä, se on hienoa. 2-0 otteluvoitot. Ja sitten tosiaan nähdään, nyt nähdään kun mennään Ouluun sitten oululaisten kotikentälle. Pystytäänkö me siellä esittämään ryöstö? Ryöstöllä tietysti mennään jatkoon. Mutta Oulussa on se pidempi kaukalo, kärppien kotietu, niin nyt sitten näemme vihdoinkin minun mielestä sen, onko koronaväsymystä vai ei. Jos sitä ei ole, niin uskon, että Oulussa sarja menee jo poikki. Mutta ei se olisi niin suuri ihme, että oululaiset pystyisivät kotiottelunsa viemään. Ryöstöhän sieltä on saatava, tai sitten tullaan Nordikselle viidenteen otteluun. Että näin. Mutta näillä jatketaan huomiseen Kamaan IFK ja sitten, sitten katsotaan onko taas valittamista tuomareista jollakulla. Mutta huomiseen Jemi Röda Kamaan IFK.